Kaksin aina kaunihimpi. Siinä vähän huomaa tuota korkeuseroa. Korotetun nelivedon ja normaalikorkuisen takavedon välillä. Tässä on semmonen pikkasen inspiraatiosta johtuen kesken jäänyt projekti. Oven kahva seivattu pois ja oven alasat korjattu, etulokari korjattu. Yksi paikka taisi mennä tuonne jalkotilaan. Sillä lailla rungon mä hioin rälläkän semmosella teräsharjalaikalla ja maalasin teollisuusmaaleilla. Mutta pikkusen se on alkanut joistain paikoista kukkimaan. Ja sit olisi tämä Hiluxi ensisijainen projekti siinä. Polttoaineputki tuolta rikki, siitä valuttaa vettä tai polttoainetta maahan. Tässä oli itse asiassa samankaltainen vika. Se oli vaan anturin imuputki, mikä oli rikki. Sen takia ei vehkeet käynyt. Koukkusysteemi on tässä huomattavasti tukevampi kuin Hiluxissa. Tässä on tämä itse selitetty systeemi. Kyllä. Kaksi lavatonta. Ja vierailevan tähden kolmas lavaton.